Me ollaan täällä Piippolassa katsomassa semmoista luonnon ihmettä, kun kärpäset on yhdynnässä, tai no suoraan sanottuna nussii. Ja sitten on mielenkiintoista, kun tässä on yksi kärpänen, joka haluaa niin kimppaan. We have some threesome and foursome going on. Hän lähti menemään. Mistä hän halusi? Noniin. Se lähestyy selkeästi kohdetta. Joo, niin. Tää on selvästi aivan kiimassa. Kuvataan täällä. Hyvä. Voisi vähän tarkentaa. Joo. Lähti nyt surraamaan päällekkäin. Joo. Joo, tämä oli Jari Säkkinen, tuore luontodokumentti, ohjaaja, kuva ja tekijä Tero Saikkosen kanssa. Joo. From, tai siis Piippolasta. Joo.